tietenkään, vaikka Mikkelissä löytyy kuitenkin ihan hyviä elokuvateattereitakin. No löytyy hyviä elokuvateattereita, mutta sehän on tämmöistä elämystuotantoa, että kun me tuodaan elokuvateatteri ulos, että ei aina olla siellä pimeässä kopissa istumassa ja katsomassa elokuvia, vaan nyt ollaan pihalla ja nautitaan hienosta ilmasta ja hienosta seurasta ja varmasti jää niin kuin mieleen tämmöinen elokuvakokemus paremmin kuin se, että olisi istunut siellä sisällä katsomassa. Mitäs nämä sääolosuhteet, jos ei olekaan niin suotavaa, mitä ollaan odotettavissa, niin oletteko varautunut miten? On se suotavaa, että vettä ei sada. Mutta siis on meillä totta kai niinku tekniikka, meillä on siellä äänentoistoa ja videotykkejä, niin ne on niinku katoksen sisällä, mutta yleisö on omilla. Et ne voi tuoda mukanaan sateenvarjoja tai sitten kastuu, mutta kyllä me lähdetään siitä lähtökohdasta, että vettä ei sada illalla. Miten tämän sijainnin kanssa, että minkä takia just KB-seinälle? Onko tämä baari ollut nyt semmoinen niin houkutin nuorille, että kun saa kaljaa siitä vierestä, niin... No ei nuorille, mutta täysikäisille ehkä. Mutta siis sijainti on erittäin hyvä. Siis keskellä Mikkelin keskustaa. Siinä on hyvä seinä, johon voi elokuva heijastaa. Siinä on hyvä tila, johon voi rakentaa katsomo. Ja totta kai siinä on sitten meidän yhteistyökumppanit Anfora ja KB ihan vieressä, että siellä voi sitten väliajalla ja kenties elokuvien aikana käydä virkistäytymässä kukin omalla tavallaan. Ja tapahtumahan on siis ihan vapaa-pääsynyt ilmanen. Kyllä, kaikki sinne. Tervetuloa. Mitäs vielä nämä turvajärjestelyt, että onko siellä miehet mustissa odottamassa? Kyllä, siellä on miehet mustissa ja miehet keltaisissa, että on järjestyksenvalvojat paikalla. Loistavaa. Otetaan mainokset tähän väliin ja katkon jälkeen meillä on vieraana improvisaatioryhmän jäseniä. Oletko sinäkin surullinen siitä, ettet ole tarpeeksi voimakas arjen haasteisiin? Aloita sinäkin treenaaminen uudella trendituotteella, pienitus kiveksikuksella. Huomaa tuloksia jo päivässä. Turvottaako sinua koskaan? Haluatko mainion olon? Ota Molo-jogurtti. Molo! Mainio olo. Molo! Molo! Sisältää A, B, C, D, E, F, G-vitamiineja sekä rikkihappoa, joka tuhoaa kaiken elimistöstäsi. Molo! Sopi raskaana oleville miehille ja naisille. Emme ota vastuuta mahdollisista keskenmenoista. Mistä ihmistä me oikein revitään näitä soittamaan tänne? Ihmessakki. Okei, mutta seuraavaksi meillä on vieraana mieletön improvisaatioryhmän tuottaja Asta Elioki sekä Kaukaisuusteatteriryhmästä Joonas Kääriäinen ja Esko Korpelainen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Miten te löysitte sen oman juttunne, että improvisaatiojuttu on just se, milloin te keksitte, että mä oon niinku hyvä heittää tosta vaan läppiä ihmisten edessä? Kai se alkoi niistä klassisista ensimmäisistä sanoista, kun sieltä äidistä putkahti. En mä tiedä, ei kukaan ole siinä hyvä, mutta sitä voi harjoitella ja mekin ollaan aika huonoja välillä. Välillä ollaan. Harvemmin. Toisen tulee parasta. Ei, mutta siis niin kun, aina välillä on epäonnistuja, mikä siinä on hauskempaa, kun että toinen jäätyy sinne lavalle, mutta kannattaa kokeilla. Miten sitten ihmiset monesti sekoittaa stand-up ja improvisaatio, niin selittäkää vähän tätä eroa. Stand-up on ehkä enemmän käsikirjoitettua. Tietysti ne heittää ehkä tällaista, että yleisössä on iso nenä ja haha. Mutta improvisaatioteatterissa on enemmän siitä, että se impulssi tulee yleisöltä tai sitten jostain juonnosta, että tehkää vaikka kohtaus tietyillä hahmoilla ja siitä se lähtee. Se niin kuin itse kasvattaa itsensä. No niin, sen suurempia sanoja sanomatta, niin olkaa hyvä, tehkää parhaamme. Joo, eli nyt on kyseessä dekkari-impro ja tarvittaisiin apua yleisöltä sillä tavalla, että annatte heidät jonkun paikan. Punttisali, selvä.
Olin maanantaiseen tapaani punttisalilla hikoilemassa viikonloppuun rasituksia pois. Hiki virtasi ja boksereissani alkoi tuntua omituiselta, kunnes huomasin, kuka oli viereisessä laitteessa. Hei vaan, et mahda muistaa minua. Minä muistin kyllä. Penkkipuneruslaitteessa oli iso Jack. Olimme tavanneet 2 vuotta sitten kuumana kesäpäivänä. Ja nyt sain vihdoin mahdollisuuden kostaa. Terve vaan, iso Jack. Pari katsetta vaihdettiin tuon repliikin jälkeen. Hämmästelin suuresti, mistä hän voi tietää, että nimeni on Iso Jack. Kunnes muistin. Kaikkihan minua sanovat Iso Jackiksi. Aika hyvä veto, mutta näen silti ulkokuoresi lävitse. Jack ei ollut muuttunut piiruakaan. Hän oli edelleen sama keljuileva sikaniska. Päätin toimia. Kolistelin painot pois tangosta ja heitin niitä häntä kohti. Onneksi tajusin, että hän alkoi juuri kolistella painot pois tangosta ja heittää niitä minua kohti. Tässä vaiheessa oli vedettävä ässä hihasta. Ässää tulee hihasta niin maan perkeleesti, että ne menevät sinun suolistosi läpi ja tukehduttavat sinut omaan suolistoosi ja kuolet siihen paikkaan. Kiitos. Aivan loistavaa, aivan loistavaa. Kiitoksia. Kiitoksia meidän loistaville vieraille, studioyleisölle ja kaikille, jotka olivat tätä ohjelmaa tuottamassa. Sekä kiitokset teille kotikatsojille, jotka pystytte järjestämään aikaa tämän lähetyksen katsomiseen, vaikka tässä nyt vähän teknisiä ongelmia saapuikin mukaan. Muistakaa käydä illalla katsomassa Katukinoa siis kello 20 lähtien sekä lisää erittäin hauskaa stand-upia, itse asiassa improvisaatiota tässä siis ero. Wilhelmissä kello 21 alkaen. Minä olen Kasimir Muhonen ja toivotan teille oikein rattoisaa vappua ja hyvää päivän jatkoa.